Moi taas. Rupeskin nyt tätä asiaa tulemaan, niin kerrotaan nyt niitä asioita sitten, mitä tässä nyt on mielessä tämän Maija-astrologisen hommelin tiimoilta. Joo, niin kuin kerroin tuossa ekalla videolla jo, niin tämä gregoriaaninen kalenteri, niin se ei ihan niin kuin sovi tommoseen Maija-astrologiseen ajatteluun. Mulla itsellä on kyllä semmoinen seinäkalenteri, mistä mä näen saman tien, että no, missä aaltojaksossa ollaan menossa ja mitä kohtaa niin kuin sitä kalenterista sitten eletään. Mä joskus tein ihan itse omiin pikkukätöisin. Mähän on siis sininen galaktinen käsi. Tehdään se nyt selväksi ensin tässä. Mä oon tämmönen, että kaikkea pitää tehdä ja vähän kokeilla ainakin. Niin tein sitten joskus itselleni sen kalenterin silleen, kun netistähän saa tulostettua sellaiset valmiit kalenteripohjat kullekin vuodelle ja sitten piirteli omiin pikkukätöisin niitä symboleita siihen, mutta kauhean työlästä hommaa oli ja sitten sit siinä on niinku sekin, että no ois sitten kannattanut ehkä värittää ja jotenkin värkätä ja mitä kaikkea nyt oiskaan ihan samaa, mutta kuitenkin mehän nykyään tilaan siis Päivi Kaskimäen, että sieltä hänen verkkokaupastansa niin aina tuon vuosittaisen kalenterin. Siinä on koska jokaisella päivällä on se tietty energia, se tietty jumaluus, se tietty niin kuin ikään kuin se sormenjälki sillä päivällä, mitä se niin kuin tarkoittaa. Sitä määrittää paitsi se merkki ja se väri, niin sitten myöskin sointu. Ja meillä kaikilla on se oma yksilöllinen sormenjälkemme. Tässä Maija-astrologiassa myös se määrittää niin kuin, paitsi että siinä määrittyy meidän niin kuin se sieluperhe. Siihenkin kuuluu sen syntymämerkin lisäksi 4 muutakin merkkiä. No, vähän vaihtelee, mutta ainakin 3, yleensä 4. Ja sitten Ja sitten siinä määrittyy myös meidän elämäntehtävä perhe. Ja sitten määrittyy myös se niin kutsuttu psikrono-merkki, mikä on tämmöinen niin kuin intohimon koodiavain, mitä me ollaan tultu tänne tekemään. Semmoinen heppu kuin Jose Arguelles, joka on nyt jo kuolla kupsahtanut, niin hän on siis lisännyt tämän psikrono-homman tähän Maija-astrologiaan. Teki paljon tutki-asioita ja meditoi ja tutkaili ja niin kuin kanavoi tietoa. Ja Maijathan on... Mitähän tuossa luki äsken tuossa näytöllä? No niin, jatketaan. Siis Maijathan on, niin kuin tiedetään, niin he asuu tuolla Etelä-Amerikassa. Tämmöinen alkuperäiskansa, joilla on kaiketi ihan siis huikeata tietoa ollut. Ja onhan niitä ihmisiä vieläkin, heidän jälkeläisiään olemassa varmasti täällä. Mutta minä en ihan osta sitä selitystä, mitä Wikipedia selittää, että mihin ne Maijat hävisi, kun sinnehän on jäänyt siis ihanat temppelit ja niin kuin monetkin tietää sen Machu Picchun, jossa itse olen joskus halunnut käydä, vaan nykyään se ei ole mahdollista. Menisin kyllä, jos pääsisin sinne reissulle, niin varmasti menisin jostain
aijanrakosesta sinne pällistelemään, mutta joo, että heillä on ollut niin kuin, he on ihan eri tavalla, niin kuin, ei tämmöinen länsimainen kulttuuri, niin se, ei niin kuin, se on niin kaukana sellaisesta alkuperäiskansan elämästä kuin olla ja voi. Ja sitten sanon vielä senkin, että astrologiahan on oikeasti siis maailman vanhin tiede. Että joku lääketiede on niin kuin semmoinen ihan vaipoissa oleva asia vielä verrattuna siihen, mitä niin kuin astrologia on ollut. Että niin kuin, jos lähdetään nyt tiedettä niin kuin tekemään ja tutkimaan, niin kyllä pitäisi niin kuin jonkun verran sitä kyseenalaistamistakin kestää. Sitähän ei esimerkiksi lääketiede nyt tällä hetkellä ainakaan täällä meidän Suomessa kestä. Tai sen edustajat ei kestä. Syitä voi sitten arvailla. Mutta se siitä. Joo. Nämä on mielenkiintoisia juttuja. Musta on ollut ihana siis katsoa. Mä oon muutamille ystäville tehnyt siis maija-astrologisia tulkintoja jossain vaiheessa. Nyt en ole pitkään aikaan tehnyt, kun se on vähän työteliästä, mutta mietin sitä kovasti, että miten niin kuin alkaisin sitä toteuttamaan. Ja varmaan jossain vaiheessa siis sitten otan muutamia ikään kuin harjoitusasiakkaiksi siellä Instagramin puolella. Siis sieltä löytyy ihmisyyden asialla tili. Niin menkää ihmeessä seuraamaan sitä tai tulkee. Minä en ole joka päivä ihan siis 10 aktiivisena siellä, koska olen siis määräaikaisella työkyvyttömyyseläkkeellä yhä edelleen burnouttieni takia ja kaiken muunkin. Tässä on ollut sielun pimmetä yötä tosi paljon viime vuodet, erityisesti tämä 2025 vuosi. Ja nyt alkaa olla semmoinen olo, että nyt olen jotenkin noussut tässä pinnalle takaisin hengittämään ja ainahan se vaatii tietysti jonkun aikaa, että niin kuin ikään kuin tottuu siihen, että nyt olen tässä ihan hengissä ja elossa ja turvassa. Mutta tämmöistä se kai on niin kuin minun niin kuin tämmönen tää ihmisyyden polku. Pitää ainakin nöyränä, jos ei muuta, tämmönen syvä sukeltelu itsensä kanssa ja tää oma elämän kanssa. Joo. Mutta edelleenkin saapi tykkäillä tästä videosta, saa kommentoida, saa sanoa ihan mitä hyvänsä. Ja mielellään saatte jakaakin tätä eteenpäin ja mä odotan jotenkin kovasti, että mitä tästä kaikesta tulee, kunhan se nyt selvii tässä mulle itsellenikin. Ihan ei ole selvinnyt vielä, mutta ehkä selviää tässä matkan aikana, yleensä niin käy. Niin ei muuta kuin ollaan näköisellä ja kuulosella taas ja kivaa päivää.